tässä on veden kiertopulku. Tarvitset kuumaa vettä, ison läpinäkyvän astian, vähän pienemmän astian, kelmua sekä jäätä. Tärkeää on myös muistaa asiaan kuuluva suojavarustus, työtakit, suojalasit sekä työhanskat. Nyt Niina kaataa läpinäkyvän, isomman läpinäkyvän astian pohjalle kuumaa vettä, josta muodostuu kokemme meri. Näette jo, kuinka merestä höyrystyy vettä. Seuraavaksi Jenna asettelee kelmun astian päälle. Kelmun alulla muodostuu pilvet. Niin kuin näette, höyry alkaa muodostumaan kelmun yläosaan. Seuraavaksi aion asettaa jäätä pilvien yläpuolelle tai kelmun. Kun vettä on höyrystynyt paljon ylöspäin ja se on kohdannut kylmän ilman, sitä muodostuu pilviä. Vesi tiivistyy pilvien sisällä, jonka jälkeen vesi sataa alas. Nyt otamme varovasti kelmun pois, ettei kelmussa oleva vesi pääse kuppiin. Ja tarkastelemme kokeemme tuloksia. Niin kuin näette, kuppiin on ilmestynyt vettä. Tässä näette siis kuvitteellisen vedenkierron luonnon.